Moi kaikki! Eli moi, joo, Albers Melcat täällä ja joo, tänään me pelataan täällä ja me varmaan käyn tappelemassa. Häh? Sain kerran näiltä, että pystyt yhdessä ottaa juu, mutta joo. Otan täältä jonkun skinin tai tän tyypin hahmon. Mä oon vähän näitä NFA-hahmoja. Mutta joo. Ois pitänyt lähteä kelaa toiseen suuntaan. Hetken mä menin se tappelutyypi ohi jo. Tässä on mun tappelutyyppi. Tämmöinen hieno kissa. Joo. Täppäimet. Fiksua. Haluatko pelata? Joo, kyllä, kiitos, voidaan pelata. Mennään vaikka aluksi parkouraamaan ja valitaan maailma. Onkohan NFA, eli FNAF? Kiva ketlo. En mä jaksa puhua oikeastaan raikkaa. FNAF. Joo, en puhu siitä caps logista enempää. Joo. Mennään tänne. Okei, eli tähän suuntaan. Täällä on söpöjä Foxy-hahmoja. Miten ihanaa. Oota. Mulla ei ole tällä tyypillä 3 hyppyä. Ja mä en tiedä, toimiiko se edes parkour-paikoissa. Mut sitähän vois testaa kohta. Oi, siinä on portaali. Ja sitten voitais varmaan myös rakentaakin maailmaa tai jotain. Eli tuolla on seuraava paikka, minne mennään. Okei, lähdetään tästä menee. Noin. Eiku, aha. Pitää mennä ylemmäs. Okei. Mennään tähän. No niin, sitten jatketaan matkaa. Täällä on muuten aivan sairaan kuuma. Siinä on maali. Okei. Hetki, mulle tuli ilmoitusvideosta. Okei. Röpöseltä uusi video. En mä siis seuraa sitä ihan kunnolla, mutta juu. Mennään seuraavaan vaan. Koska minne tästä pitää mennä? Niin? Okei, kokeillaan uusiksi. Okei. Sitten vaan seuraavaan, mä oon kohta 14 levelillä. Ihkoa. Nää ei oo pomppujuttuja. Aha, tää on tämmöstä kieppumista. Kivaa. Täs varmaan nopeampaa 3 hypyllä. Mutta no, mennään vaan eteenpäin. Aika tylsä tää niin kun juttu. Kieritään vaan ympyrää tälleen. Play. Teetä. Mitä nää on? Nää on näitä... mä en muista näiden nimiä. Nää on näitä... Okei, en mä muista, mutta... Joo.
No, joo. Niin. Huissairas me melkein tiputtiin alas. Tää on varmaan sen toinen puoli. Ehkä. Tai nää on väärynöitä. Olenpas minäkin hölmö. Mikä tää on? Tää on ehkä varmaan granaattiomena. Ja tää on joku semmonen jännä kasvisjuttu. En mä tiedä. Joku semmonen kuitenkin. Kolikko. Ihanaa. Mitäs nää on? Hernepapu-juttuja. Tässä on tomaatti. Sen mä sentään tunnistan. Sitten seuraava on parsakaali. Ja toi on joku pinaatti. Tuskin toi sentään kirsikka on, joten... Mikähän tää on? Oiskohan tää... En mä tiedä, onks tää joku juures? Varmaan. Kertokaa sitten kommenteissa, jos tiesitte mitä nämä kaikki on. Ja kertokaa, jos tunnistitte jonkun, mitä mä en tunnistanut. Tää on jäätelötikku ilmiselvästi. Tää on jäätelö ja sen tikku. Se on silmät todella sepää. Donitsi! Nyt kasvisjutuista menee herkkuihin. Sitten on todella ruma tikkari. Anteeksi, jos joku suomalainen on tehnyt tän. Mut ei oo kauhean kaunis. Keksejä, suklaakeksejä. Tää on sitten suklaalevy. Tosta seuraavasta mä en tiedä. Onks tää edes joku juttu vai onks tää niinkun maalijuttu vaan? 2 minuuttia. Ok. Miksi tuo oli väärinpäin? Okei, mennään keskimmäiseen. Olenpa minä sokea. Katsotaan tätä. Tämä. Onpa mä hölmät, että sen ois nähnytkin. Uits. Onks tää tämmönen, missä vaan mennään? Oikeesti. Nää on aivan kauheita. Joo. Kuitenkin. Mun pitäis varmaan tehdä joku melonikätti. Melonikissa. Kuitenkin semmonen. Tää on varmaan ihan helppo. Ei ole. Hiik. Tossa pitää pompata vai? Boing. Sitten hidastetaan. Vähän. Hetkonen, onks tässä seinä? On. Ei ois tarttunut edes hidastaa. Näin. Sitten mennään ylöspäin. Okay. Miksihän tää kaikki on tehty jäästä? Vaikeuden takia. Ehkä. Hei, minne saakolon mäkin tipuin nytten? Oisko se maali täällä? Onko tuolla jotain? Okei, tää on ilmeisesti korkea paikka. Jos täällä päässä ei oo mitään, me mennään takas tonne portaaliin. Ja mennään. Wii. He. No niin, nytten. Bojoing. Vois pomppia näitten päitten päälle ja käsien päällä.
Sinne varmaan pitää mennä. Näyttääks nää pukit keskaria vai peukkua? Peukkua. Joo, pukit näyttämässä keskaria. Mikä juttu? Mikähän on tämän paikan paras ennätys? Päivän paras kaikkien aikaan 6 minuuttia. Tästä pääsi vielä ylöspäin. Ja haluan nähdä mitä siellä on. Koska olen niin utelias. Joo, en mä jaksa lähteä menemään. Mä menen mieluummin alakautta. Paitsi jos sillä ei ole mitään. Tää on kyllä siellä varmaan on jotain, mutta... Aha, ei näistä teissä ollut mitään järkeä. Näin tästä. Näin. Oi, mennään tällä kertaa yläkautta. Pojain. Pääseeköhän hypyllä nopeampaa kuin tätä jäätä kulkemalla vaan? Tuskin. Pojain. Aha. Tällä kertaa pitää mennä alakautta. Älkää sit välittäkö, mä saatan olla aivan sekaisin näistä reiteistä. Hei, eihän täältä pääse minnekään. Okei. Ei vedetä tota. Tää mä en jaksa rupea En mä muista mitä mun piti sanoa. Ai niin, voitais mennä. Mitäs siinä sanottiin? Tänään on hyvä päivä, joo varmaan. Huomenna on hyvä päivä. Nimittäin koulu päättyy ja saadaan todistukset sun muuta. Ja se on mukavaa. Oh no, minkälainen paikka tämä on? Onkohan täällä ketään? Tuolla on tyyppi. Tapettiinko me toisemme justiinsa? Joo, kyllä, ilmeisesti. No niin. Hei hei. Oi sairas, tossa on joku pingviini. Onko sillä parempi huomiokyky? Ei. Ei, se lähti! Aika jänskä peli. Ja mä oon taas voitolla. Miksi näin kävi viime pelissäkin? Siis... Ärsyttävää. Auts, mä tipuin alas. Hei tyyppi, minne sä menit? Musta tuntuu, että joku seuraa mua. Tai nyt ainakin vähintään kattelee. Ei nyt välttämättä seuraa. Osuinko mä siihen? En varmaan. Onpa jännä paikka tää. Tyttö kuolee. Hei, Drage, mä autoin sua. Tiimataaks? Hei, voisit sä pysyä paikoillas, Drage? Drage. Hoplaa. Noin, nyt se kuoli. Haetaan vähän rahaa. Ui, sairas tyyppi. Onpa tehoton ase. Mä haluun sen jutun. Kiitos. Häh? Kuka? Sinä, Drage. Tänne takaisin. Kuoliks? Ei. Sillä oli joku suojakilpi juttu taas. Noin. Pitäis varmaan laittaa 3. hyppy tohonkin tyyppiin. Mut joo, kauanhan mä oon kuvannut. No en mä tiedä, lopetellaan tää video tähän näin.
Ja joo, tää oli tämmönen lyhyt. Mutta joo. Joo, kyllä se on ihan mahtava paikka, joo. Siinä Rahea. Hei, itse asiassa. Lopetetaan vaan tähän. Mä aloitan ihan pian seuraavan videon, joten moikka!